siitä pistetään Rontille pikkasen. Tää on vähän iso satsi, mutta ei koske. Ei koske. Saa ottaa. Katsotaan meneekö kuinka pitkää tällä kertaa. Vähän maksalaatikkoa. Nyt on vähän rauhallisemmat otteet. Ei oo tietysti niin nälkä kuin just kävi syömässä saatana siitä. Vetäs puole. No ei nyt ihan, mutta melkein. Ja tota... Ei mene nyt siihen tahtiin kuin viimeksi. Jostain syystä. Mutta ihme on, jos kuppi jää niinku... Siis kyllähän se kiiltää. Se on niinku ihan varma tän syömisen jälkeen. Niin kyllä... Kyllä varmasti kaikki kelpaa. Onko hyvää? Joo. Siinä menee makupalaa naamariin. Rontti, onko hyvää, onko? Häh? Siitä vähän maksalaatikkoa naamariin. Kaide lähetti muuten sulle maksalaatikon. Se on jännä, tää maksalaatikko on kyllä sellainen herkkujen herkku, että sillä kyllä tapahtuu kaikki mahdolliset temput ja tempaukset. Tuntuis kelpaava. Vitsi, kun se vie aina tuota lautasta mennessään. Tää on muuten yllättävän pitkään kestänyt tää minuutti, kun tässä on mennyt. Vähän reilu. Nyt nimittäin alkaa kupin pohja ole näköisellä, mutta kyllä nää vielä nuollaan puhtaaksi, niin kuin nähdään. Kieli käy. Tää on muuten hyvä astianpesukone. Oho, jäi vähän. Hyvä astianpesukone on kyllä. Onko? Häh? Siitä vielä vähän puhtaaksi. Noi. Namia. Noi. Ei sinne, ei. Jaa, vieläkö sitä pitäisi niinku saada. Onhan siellä haju tietenkin. Noniin. Kiitos. Kiitos. Loppu. Loppu. Oli hyvää. Oliko hyvää? Oliko? Anne tässä mulle. Nätti. Tässu. Tässu. Tässu mulle. Hyvä poika. Oliks hyvää? Oliko namia? Namia oli. Oli hyvää. Oli. Maksalaatikkoa oli. Oli hyvää oli. Oli hyvää.